Hei V, Ambaton läski. Tässä meinaa iltasella vielä en maistaa tällaista. Tämä on Brain Blasters tikkari. Kokeillaanpa, onko se tulinen. Tai ei tulinen, vaan kirpsakka. No, ei tuu mitään tuoksaada. Me maistellaan. Ei tämä kyllä hirveän kirpsakka ole. Tämä hyvin maukas tämä kyllä on. Tämä tikkari sopii kyllä kaikille tuohisuillekin, jotka ei kestä kilpisakkuutta. Joo. En osaa tarkkaan sanoa, mitä hedelmä tässä on. Olisikohan varmaan mansikkia. Mutta maun puolesta, niin kyllä tämä saa 4/5. Tänä ei, antaan 3.5/5, kun ei tässä sitä kirpsakkuutta ollut juuri nimeksikään. Noin, joo. Tuohituinen tikkari. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin olisahan pieni sittijahva. Oi, oi, oi. Tekipä se hypy. Nonni. Oikein hyvää yötä sinne kaikille. Se on morjes.